On paikkakuntakohtaisia eroja siinä, missä kohtaa ehdokashankinnassa mennään. Osassa paikkakunnissa ollaan hyvin valmistautuneita, ollaan hyvässä vauhdissa. Toisella tarvitaan tukea ja apua vielä enemmän. No, nyt mennään toukokuuta. Meillä on erinomaiset edellytykset saavuttaa hyvät listat kaikille paikkakunnille ja tehdä hyvää vaalityötä kaikessa siinä, mihin ryhdytään. Yhtenä asiana haluan tuoda esiin tulevan kesän ja siihen liittyen SDP:n toiminta-ajatuksen siitä, että mitä kesällä puolueosastot voisi tehdä jäätelökesän. Erinomainen idea mun mielestä lähteä kesällä, kun aurinko paistaa lämpimänä päivänä, vähän katukuvaan jalkautumaan puistoihin, mihin vain halutaan mennä ihmisten pariin, niin torille, markkinoille kuin sitten ihan muuten vaan katukuvaan. Ja itse asiassa sain Kymenpiiristä kuulla heidän yhden toimijan sanovan, että hän lähtee mielellään kesällä jäätelökassin kanssa katukuvaan, koska hän on sinkkumies ja siinä voi aloittaa ikään kuin keskustelua sitten naistenkin kanssa. No, se on hänen tapansa toimia, mutta jos se on onnistunut ehdokas tai kannatushakemista, niin tuen häntä siinä kaikin tavoin. Sitten tietysti mun mielestä nyt on tärkeintä keskittyä tässä vaiheessa luomaan kontakteja eri ihmisiin siinä, että miten ehdokkaita lähestytään. Vaikka tiedän hyvin sen, että ehdokashankinta on työlästä, niin se ei kuitenkaan ole kovinkaan semmoista rakettitiedettä. Se vaatii aikaa. Osan ihmisten kanssa täytyy käydä kahvilla useampia kertoja, kertoa siitä, mitä ehdokkuus merkitsee, mitä se merkitsee, jos tulet valituksi. Ihmiset ovat kiinnostuneita ja yksi hyvä pointti täytyy pitää mielessä, niin julkaistiin nyt muutama kuukausi sitten tutkimus, jonka mukaan kuntalaiset haluavat vaikuttaa kotikuntansa asioihin, erityisesti koulujen toimintaan, ja B, kuntalaiset ovat sitä mieltä, että parhaimmat kanavat vaikuttamiseen löytyy SDP:stä. Näinhän se on. SDP on toiminut kautta aikojen, pitkän ajan, sekä kunnallispolitiikassa että valtakunnan politiikassa. Meihin luotetaan, meillä on tietoa, meillä on taitoa, ja meillä on erinomaiset edellytykset vaikuttaa kotikuntamme asioihin.